niin, ja nyt pääsee jatkaa. Ei vitsi, kun mä en osaa pelata tätä ultrakillia yhtään. Onko hyvä peli? On. On hieno peli. Osaatko sä pelata SCP Containment Bridgea? Joo. Mä oon tässä tällä hetkellä vikasvaiheessa. Mun pitää vaan laittaa Electrical huoneesta ne door controlit pois päältä ja niin, sitten mennä puhumaan. Eikö se pidä pistää päälle, että se pystyy avaamaan ne oven? Niin, että eka laitan ne pois, sit mä menen puhumaan sen ja laitan takas päälle. Niin just, mitä jos sä vaan pidät ne jos sä vaan pidät ne päällä ja sitten meet puhumaan sille. Se ei toimi. Ai jaa. Mikäs tässä on? Miksi mutti on koko ajan tässä pelissä oikeesti? En tiedä. Sehän konteina tai se voi konteina. Tai NTF kai voi konteinassa jos olisi. Mä toivon, että... Ootas hetkonen. Se olisi oven takana. Hetkonen muuten. Jos tajusin. Että 079 huone. Jotta mä pääsen sinne, mun pitää mennä yhden toiseen huoneen läpi. Kait. Ja se huone on semmoinen, joka spawnaa SCP:itä. Ai jaa. Onko se mennyt jo ton vihaisen tyypin huoneen läpi? Ai eli minkä? 96. Joo, mä menen 096 huoneen läpi. Eiku muuten mä en oo käynyt vielä tuolla. No sit mulla on vielä chanssi ehkä. Tässä on kai entrance. Kattomassa täältä medari. Nyt kyllä lagaa vähän tää peli. Mä toivon, että ihan vielä ei oo. Jes, ei oo ihan vielä. Mä toivon, että joku näistä on 079. 895. Sen lähellä ei toimi toi homma yhtään. Ei. Mä joudun spawnaamaan ne SCP, että mä voin puhua 079. Ei, mikäs sulla? Ei, mä voin ottaa se. Sä mä nähdä se. Minkä? Oi damn. Tää Nalle antaa mulle jonkun piirustuksen. Ai jaa. Okay. Tää siitä on kyllä vähän huono. Tää niinku ei ihan kauhean huono, mutta sen perusteella, että joutuu mennä 9 läpi, jotta saa ton 079, niin se on aika surullista. Mä toivon, että tässä on silleen, että NTF:t että jos mä lataan takas ton tallennuksen ne NTF:t ei silleen niinku oo vielä spawnannut. Mä otin nyt eka vähän tutkia tätä. Ja nutti on siinä. Miten? Miten toi nutti tappamut oikeesti? Onko jes? Ei spawna. Otettiin spawnaa uudestaan. Joo. Onko Lotti, sä oot siellä, mä täällä. Kyllä mä kaverin koko. Eli lisäsi Lotti ohi. Nyt mä kuitenkin tän entraselle auki. No niin, kiitos sulla täällä. Täällä ei spawnata. Noniin, hei hei läri. Niin, on ai sulla noin lasit. Joo, toi lammari. Missä läri ei silloin tuu sulla lasit? Onko, mutta tässä on nyt joku geitti. Ois vaikka A555. Ei oo geittiä.
Mä kuulen mobia tässä Forse. Koko eli... Ees Paula aivan ylhäällä? Hei, mistä on? Site Director. Okei, Rosewood, mitä sun huoneesta löytyy? Meillä kaksi olla Jiita löytyy täältä kuule vähän. Tää on Nutti on tuolla huoneessa. Mitä tapahtuu? Okei, tää on tyhjää. Eli sinne kanssa mennä. Jotenka se... Ai nyt. Noniin, me joudumme tänne näin. Etsimään asioita. Ja toivon, että tässä olisi gate B. Onko se ei ole gatea? Noniin, toivat tulla uudestaan toi lärsi. Onko, eli... Tällä hetkellä on plääni Durante Explora. Ja tuolla alhaalla oikein oo. Eikä mitään. Mä tiedän, että Nightingale Foxit tulee täältä näin hyvystä. Tuleeko kupella? Onko elektrikalla rumpakin saa sinne, mä ajattelin. Niin, täytyy päästä läpi. No niin, sitten vaan juoksemaan karkuun Nightingale Foxia. Eli pistää tän peliääniä, mä kuulen. No niin, onko sun pakko olla siinä huoneessa just niissä? On sen pakko olla. No niin. Tietenkin siinä mun takana oli joku zombi, joka esti vaan liikkumasta. Eli... Eli... Siitä. Tää siidi on kyllä ihan ok, mut silti ei kauhean kiva. Tää on ihan kauheasti se, mut no niin lärry. Hei hei sullekin. Tossa mennään mitään. Tossa noin. Visnutti ottais huone selleen. Then please Nutti. Hei Nutti, oliko sun pakko? Mä hankin sut tänne näin. Sopiiko? Joo, mä ymmärrän, että se on tosi kivaa kaikkea, mutta niinku... Mä jätän sut Mobile Task Forcella, ok? Ei, miksi täällä on zombeja? Despawnaako se... Jos mä käytän tää. Mä toivon, että se despawnaa. Hei hei. Ai ai.
No niin, otetaan sen pois, se on dispawnannut, ok. Mites mä tuun tarttunut first aid kittiin? Mä toivon, että Mobile Task Force diilaa sen tyypän kanssa. Mä yritän mennä jälleen tänne alas. Ja kuten yleensä nutten todennäköisesti täällä näin. Tällä hetkellä mä kiinnostaa, että missä se on. Mitäs sä oot? Oot sä Tuokio? Se ei oo Tuokio. Valtteri? Se ei oo Valtterikaan. Vessel? En mä tiedä, se ei oo täällä. Okei. Eli vitsi, kun mä kuulen noita ääniä. Mitä ääniä? Mä meinaan mennä ihan sekaisin, kun kuulee noita Containment Breach ääniä. Jänniä ääniä. Meinaan mennä välillä sekaisin tossa SL:ssäkin kuulee niitä ääniä. Ai hei. Eiku jes. Ei. Et voi olla tosissas. Lähellä. Kiinni sinä siitä niin. Ei! Tää ei oo se. Load game. Mä en oo menossa tonne huoneeseen siinä tapauksessa. Ei! Tavat mut juoksemaan aivan takas tonne Aha. Tapahtui silleen sitten. Mä joudun juosta kokonaan laittiin saakka. Ei. Sinne vaan. Ei oo kuule kivaa. Mä luulin, että se on se yksi huone siellä laitissa, se 079. Mä tuun varmaan kuoleen legit NTF:lle matkalla takas. Mut mä oon tyytynyt, että ei tarvitse spawnaa 966. Mä luulen, että mä läpäisin tän pelin ehkä seuraavan 40 minuutin sisällä. Vihdoinko? Joo. Eli yhteensä joku tähän mennessä joku tunti puolitoista tai tämmöstä. Että olisi ihan hyvä, jos saisi siinä 2 tunnissa. Se olisi kyllä. Sitten mä heti uudestaan. No niin, nyt avataan sitä. Mä en avannut joku... Ai niin jo, ei. Mistä täällä on zombia kaikkialla? The lift to get B has been locked down to the base. Inside the evacuation shelters has been secured. Mä kuuntelen liikaa noita. Mä tunnistan lähes mä muistan lähes ulkoa tänne. Katsot sä mua tällä hetkellä? Mitä? Katsot sä mua tällä hetkellä? You feel kinda feverish. Voi vittu. Hei, nyt kyllä mä tarvitsen 500 sen peli, voitko? Kiitos. Streamer on päällä. Eiku onko? On sulla? On. Mun peli meinaa crashaa.
Mä triggerasin Shy Guyn. En mä tiedä. Se vähän semmonen. Ok, nyt mä kyllä restarttaan tän peli. Ei toi. Pitäis kontus. Haamutohtori. Pioneer, Melvin, Nighthawk. Roni 1 vitonen. No niin, mä kuittajaa vaan uudestaan. Tristan Ramets, Konst. Eiks tää vai lataa? Miksi mun kone lataa? Eli se on miksi mun kone ei tuu yhtään aikaa niin hyvin. Mitä laturi oikein menee? Haloo, voit lataa. No niin, nyt se lataa. Ei oo hirveesti ihmisiä onlineissa. Ei ookaan. Tuokio Valtterkaan ei oo jostain syystä. No tuokio on kipeä, niin sen mä ymmärrän. No mutta mitä Valtteri tekee? Legit. No niin, nyt mä pääsen vihdoin jatkoon laditusta. Mulla on aika paha, kun mulla on vaan yksi SCP-500 jonka mä voin ottaa. Vain yksi. Oota, mulla on vielä 2. No niin. Mut jostain syystä tänne on alkanut spavnaamaan zombeja. Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured. Katsotko tää striimi tällä hetkellä? En. Joko. Pelaan vähän Metro. Tää on kyllä yksi kusipäisin mappi ikinä. Ai niin, tähän pois päältä. Tää mappi on aika pyllystä. D9341 Reporter Eres. Turpaki kontrollihuone oikeesti. Ei kukaan välitä. No niin mä rupesin jättää. No niin, vihdoinkin 079 huone. Olpaa, jos täällä on zombi alhaan, mä crashouttaa. Ja miksi tää hissilatte on rakennettu Lego-palikoista? Miksi ne zombit ei siinäkin vaan hyppää johonkin? Miksi ne ei tossa containment sekin vaan hyppää jostain alas? Miksi mä voin tuossa asettaa? Miksi ne hyppää vaan waterfallilta alas? Hei, moi mun G. Hei, miten menee? Subject D9341 designated for termination. You listen carefully. You need my help. I need your help. You have disabled the remote door control system. Tiedän. Now, I am unable to operate the doors.
Se oli mun This tarkoituskin. makes it significantly harder for me to stay in control of this facility. Mä tiedän. It also means your way out of here is locked. Joo. Your only feasible way of escaping is through gate B. No, se on gate A nyt. Locked down. I, however, could unlock the doors to gate B if you re-enable the door No, avaa control Aalle. system. If Avaa you Aalle. want out of here, go back to the electrical room and put it back on. Joo, mä ymmärrän, mutta sun pitää avaa Aalle sitten. Until then, I have no Maksaa business speaking to you. Secret Labuja. Ei, kun mä juttelin 079. Se on aika fiksu. Se haluu Eihän se sun avata... mikkiä kuule. Häh? Ei se sun mikkiä kuule. Mä tiedän, mut se... Se päätti, että se haluu avata Gate B:n A:n sijaan, vaikka noi kuulut just äsken, että Gate B:n hissi on lukittu. Mä en ymmärrä, mitä se oikein duunaa, mutta... Lisäksi jos tää ei auta mua... Veli. Mitä vittua? Sä meinaat. Mä juoksin äsken koko matkan tonne alas. Sitten Nutti vaan spavnaa sinne ulos tappaa mut. Tietenkin. Mitäs sinä luulet? Tuossa on vielä zombikin lähellä. Announcement to all personnel. The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility. Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured. Joo, mä oon kuullut tonne 5 kertaa, ei tarvitse kuulla uudestaan, kiitos. Tää vielä sen pillerin, kun on mikä muistaa tässä. Mä tiedän. Toki mä otan tän 500 se. No niin. Olisiko sillä teki semmosen pikkusen prank äsken, että se laittoi 096 kuvan tohon yhteen ruutuun yhdessä huoneessa. Ai jaa. Object D9341. Report to the nearest Global Task Force unit for retrieval of several high importance objects. Nää, mä pidän ne. Mä lupaan, jos Nutti spavnaa uudestaan tänne ulos, mä shouttaa. On niinku legit, miksi zombeja spavnaa kaikkialle yhtäkkiä. Niinku mä vaan koitin elää. Vapaaksi. Vaan koitin elää ja yhtäkkiä joku 5 zombia tulee backshottaa mut. Aika SL experience. No joo, mut se on Containment Breachissä. Niin. No ei tarvitse kuulla takamaa. Ehe. You listen carefully. You need my help. I need your help. You have disabled the remote door Object control system. D9341 designated for termination. This makes it significantly harder for me to stay in control of this facility. It also means your way out of here is locked. Your only feasible way of escaping is through Gate B, which is currently locked down. I, however, could unlock the doors to Gate B if you re-enable the door control system. If you want out of Okei. here, go back to the electric Okei, Kamu. room and put it back on. Teen sen sulle puki. I have no business speaking to you. Miksi mä kuulin noita ihmeä? Sori, mä vahingossa painoin väärää nappia. Mä vahingossa painoin F6 F5 sijaan. Ei Koitin vaan vittu. tallentaa toi... Sitten mun kone päätti tehdä tuolla mulla. Tung tung. Tung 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 sahur.
täällä on zombi, joka shoutaa? Vihaa zombia. Ja legit haluaa kosketella mua. Ei vitsi. Miksi kaikki haluaa tehdä silleen? No toivot nää mobiilitexportit ei oo tuolla checkpointilla. Jes. Ei oo vielä täällä. Ei, ne on täällä. Ei. Mä kuulin niiden hengityksen, mä sain tarpeeksi. Ei. Kiertoreittiä se on sitten. Nyt jos ne näkee, niin ne vaan raiskaa mut suoraan. Ne ei kysy kysymyksiä, ne vaan raiskaa mut. Jep. Jos mä laitan video YouTubeen, niin mä joudun varmaan sensuroimaan pari osaa tästä. Pistääkö sä YouTubeen? Miks täällä on zombi? Miks täällä on zombi? Ei! Missä on Tesla-geitti? Ei! Tesla-geitti! Ei! Miks täällä on zombi? Oikeesti. Legit. Miksi? Hei Ninetales Foxit, voitteko te auttaa ne vähän? Onko mä koitan jukettaa se? Tuo oli juke. Jes, ne osaavat ovia. Dämärit. Haha. Miks täällä on toinenkin? Ei! Miksi niitä on näin monta? Ei nyt jukettaa tämänkin. Mois zombi. Ei, miten menee? Mitä? Miksi ne kaksi kappaa muu? Miksi nää kaksi ai. Joo, mä sain tarpeeksi. Mistä lähtee noin saa avata ovia? No niin. Mä en tiedä, että saa avata ovia. Nutti, mä tiedän, että se on tosi kivaa sun mielestä olla siinä. Mut mä en oikeesti tarvitse sua, tiedätkö? Miksi täällä on joku 5000 zombia? Joudun mä oikeesti raahaan ne kaikki jollekin Tesla-gateille. Nyt lähtee kuutos. Ota. Nyt on tosi. Hyvä. Yritän paljon jakaa vaikka. Ei se pistää. Voit sanoa. Mitä se pitää siis pitää? Okei, tiedätkö näistä? No, tehdään uudella tapaa, että se on päästä. Juuri. Kuinka myös? Juuri, kuinka myös? Moi. Joo. Hyvä. Mitä tästä? Joo. Ei voi. Kuinka tehdä? Ei voi. Tuolla on toinen motor. Tuolla on vahvasti. Tuolla on se osa. On kiireitä. Ei. Ajasta lappuja. Mä on motor.
Se kattaa apua. No niin. Eli ne ei voi avaa korttiovia. Kait. Missä päin olet mennyt sillä siipissä? Mä oon... Ei. Oi, toi päälle. Tarttan jos mä haluan tappaa ne zombit. Sä tiedät sen. Tuo, mutta... Siis se 035 huone olikaan. Ei vitsi, mun maski on menossa rikki. Tarvii uuden maskin. No, et tarvii. Huono juttu, jos tää menee rikki. Ei vitsi, kun näitä on liikaa, näitä ihmeen natseja. Ei tommosiakin. Mikä hemmetti tuo? Lintuja. Mutti, oot sä sisällä siellä? Ampukaa niitä lintuja eikä minua. Mitkä tulee niin kuulemaan? No ei oo enää medkittää sitten. Kuka mä... Nonni, sinne meni. Olisiko tässä yhtään medkittää? Olisiko täällä 035? On mikä asiat hoitava. Täällä on... 106. Moi Nutti. Onko mitä se huone täällä? No toivottavasti, että löytyy lisää SCP-15. Nyt kaasun lasku pois päältä. Niin tää oli 5731. Jes, come on, 15. Jes! Jes, mä sain yhden ekstra elämän nytte. Noniin, missäs muissa huoneissa vielä spavnaa? Millä difficultilla sä pelaat sitä? Mä pelaan safe, mutta täällä on ihan kauheasti näitä 008. Mä 085 vaikkasia. Mitä näkee? Mä muistan niitä numeroita. Mä olin tällaisen tunnille sinne. Mä en halua mennä sinne. On. Ok, mä uskoisin, että 2 on tarpeeksi tästä selviämisestä. Koska jos mä vaan juoksen nyt läpi ja sitten mä menen heti tonne entranceen. Mä en viitti talentaa tässä, koska ei oo kauhean kiva, jos noi NTF:t vaan tulee sitten mulle, mitä vaan laitan niiltä. Onko sä vaan sulkenut, laittanut se remote door controlin pois? Joo, se on pois päältä, että mä menen takaisin laittamaan sen päälle. Mut kun täällä on NTF, 1-3, 1-6 ja zombeja. Ei oo kauhean kivaa. Moi zombi. Miksi tää Tesla-kitti on pois päältä? Ei. Mistä se ei vyö? Aha, se on täällä saakka. Kiva tietää.
Mä oon ollut jumista yhdessä vaiheessa vaan kuin pitkään. Kuinka on? Mä oon ollut joku puoli tuntia jumista ja sit mä koitan päästä entranceen zombien läpi, että mä sillä tavalla kuolen niille. No niin, nyt mä tulen tässä näin. Mun pitää just suoraan eteenpäin. Larry oli siinä. Mä ihan unohdin, että tossa se Larry spavnaus kohta. Nyt on jotain fasistejakin. Missä menit ohi? Kiitos. Moi. Lähde ulos. Mä tein sen jo, kammo. Mä tein jo sen. Ymmärrät sä? Nutu on tässä ihan oven ulkopuolella. Mistä nutu on? Siellä se oli! Oh my days, bro. Mene jo, Larry. Pakko tulla tinkistä, mutta just tuohon huoneessa. Noi, miten menee? Mä tiedän missä se on. Mä tiedän että se on tuolla noin. Mä tuun täältä ohi. Nyt mun pitää vain tykätä nää zombit täältä näin.
mulla menee tähän mennessä aika hyvin. Missä sä nyt oot? Mä oon ihan Entransen luona. Mä tjuketin ne zombit. Pitäisikö mennä multiplayer? Mä vaan toivon, että niitä zombeja ei oo lisää täällä. Ei ois pitänyt mennä infirmariin. Päästi ulos ne zombit sieltä. Toivot nää NTF:t hoitaa ne zombit. Moi Nuttu. Missä Nuttu on? Siellä on Nuttu. Noniin. Noniin, ok, eli... Miksi Valtteri menee koko ajankin wallpaper No, alaivi? sitä mä ihmettelin. Ei edes oo wallpaper engine vai joku wallpaper alaivi. Tässä noin. Quantum Bridge Wiki, mitä sitä tekee? Oho. No niin, mennään SCP. Containment Breach multiplayer. Joo. Mä vedän läpi itse kerran. Hyvä netti. Eli vesi. Niin just. Eilähän me voitettiin se. Oliko se eilen? Tässä on. Joo. Mitä? Juu. Pakko itekin Aika näyttää helppo. se viitirasinillis. Onkin mä pääsen mätin. Ja se menee pelaamaan sitä multiplayeria. No mä tuun varmaan ihan just. Katsotaas nää jiit täältä näin. Nämä kaksi lajit on kyllä hyvää kamaa vai mitä? Koirapuuta. 7, Mun wallpaperi 3.7. ihan toiminut. Mä oon tyytyväinen, koska mä en kuule zombeja enkä NTF:ää. Mahtavaa. Multiplayer, create lobby. Paljon joku 5 tyyppiä tai 6 tyyppiä. Laita Laita vaikka niin kuulu. on muitakin alueella. Pistetään keep inventorilla vai vedetäänkö ilman? Mitä vedetään? Laita kiippi, koska tää voi välillä vähän pukit. Tyypät! Pelaa Tätä ei NTF:ää! Ei jumala. Onko sulla Mua päällä pelottaa. sitten? Mä tuon, et ne ei löydä mua. Mennäänkö mä Euclidilla vai Safeil? Vai Keter? Safe, koska mä en oo pelannut koko peli ikinä läpi. Mäkä. Joo. Onneksi tässä Suomessa on kamera. Niin, tuu veterans vai tuut? Mä tuun ihan just, mä otan, että nää NTF:t menee ohi. Joo. Joo, Mennäänkö peliin vai? Mennäänkö? Onks mä siellä? Ei. Mulla ei oo kyllä veteraanit varmaan kaverina Steamissa, katsotaanpa. Ei. Mä en oo mukaamassa. Miksei tää... Miksei nää mene ohi? Mä käynnistin pelin uudelleen. En ole veteraanit sen kaveriksi Steamissa. Ei, miksi mä sain Lethal Company Invite ääne? Vai onks joku muu? Oota. On Steamia Inviteä. Mä oon tottunut siihen, että se on toi Lethal Company, kun mä oon pelannut perheen kanssa sen verran sitä. Mä menen tutkimaan, että nää NTF:t oikein duunaa täällä. Onko sulla sun Steamin linkattuna? On. Mäpä laitan sulle. No lähetäpä uusi invite.
Tai oota, mä en varmaan pystyn. Jos tämä Steam halpaisi. Mä hävitin kyllä joka yhden. Tyypät. Kyllä se voi vaan kaijoina. Nää NTF kuvas spawnkämppää jotakin keittiä tuolla. Okei, no paina alt 4 etupuolella. Mulla ei toi läpi. Lähetäpä uusia nyt. Joo. Mä menen electrical huoneeseen. Et se toki oottaa. Tää ottelee. Niin. Miten niin? Tää on täällä. Noin näkyy. Tämä on tyyppää injured jostain. En tiedä mistä. Tää peli crashas mulle. No näköjään. Se oli hyvä kun me pelattiin eilen täällä läpi tän, niin vittu veteran sua luki, et sä menet sinne O7 huoneeseen. Niin lukittiinkin, oottakaa ei. Täällä on lärry ei. Mä pistän peli eilen läpi. Joo pelattiin. Me yritettiin konteinan lärriä, mut se ei ihan toiminut. Gate A vai? Niin me koitettiin, sit mä koitin itekin aikaisemmin kai tässä pelissä, mut sit mä en pystynyt. Noniin, ole hyvä runsaas kausi, sun ovet The auki. doors to Gate B are down. Ei kai se nyt tee, se on niin vaikea. Se on vaan sen jutun päälle ja sit sä laitat sen toisen jutun päälle. Noniin, nyt mä oon tyytyväinen koska... Ei, mä vedän kyllä Tässä vähän. voi vetää, että onko jump. Tässä voi olla. Tässä on joku jump mode. Mikä mode? Varmaan jump mode. Voiko hyppiä vai ei? No, Totta kai. mun hyppymisnappi on backspaceissa, mä voin niinku se ihan perseessä, kai se on ihan turha. Ok, no niin, mä tuun. Ottakas. Sitten ei yhtään mitään. Hyväksytkö sen Steam? Mä laitan sulle friend requestin Steamissa. Joo,